Nyt me ollaan viettämässä mun isosiskon kanssa mökkielämää. Allu, sä oot nyt kesälomalla. Mitä sä tykkäät tehdä kesälomasi? Nähdä mun ystäviä, nähdä perhettä, urheilla. Luokse koskaan kirjoja? En. Pelaatko sä lautapelejä? Pelaan. Niin mäkin. Tässä pieni lukuvinkki jokaiselle nuorelle. Eli Jyri Paretskoin Sinä et tiedä minusta mitään. Tää kertoo erilaisista nuorten ongelmista, josta jokainen varmasti löytää samaistumispintaa. Mitä yhteinen aika sisaruksen kanssa sulle merkitsee? Se merkitsee mulle paljon, koska mä rakastan mun sisaruksia yli kaiken. Arjessa kun käy töissä ja on omat jutut, niin näkee tosi harvoin ja varsinkin kun asuu kaukana toisistaan. Siis se on mulle kaikki kaikessa. Ihanaa. Mikä on sun isoin kala, minkä sä oot koskaan saanut? Joku ahven. Mikä on sun pisin kirja, mitä sä oot koskaan lukenut? Joku lastenkirja. Mökillä oli messissä myös oma Uuno, ja Uuno on ehkä paras peli koskaan. Varmaan myös sen takia, koska mä en koskaan häviä. Miksi sun mielestä ilman puhelinta vietetyt hetket on tärkeitä? Sitten kun sä oot ilman sitä puhelinta, niin sit sä oikeesti keskityt siihen, mikä on tärkeää. Jos sä nyt vaikka hengaat sun kaverin kanssa tai ihan kenenkaan vaan, ja sä oot sun puhelimella, niin se nyt on aika epäkunnioittavaa myös. Jätät sen puhelimen pois. Hyvin sanottu. Kiitos. Mä sain vielä tehtäväkseni ikuistaa mun ja mun siskon yhteisen mökkireissun suomalaisilla hommatuilla maalausvälineillä. Ja nyt mä näytän, mitä siitä tuli. No niin, nyt on mun taideteos valmis. Tossa on mä, tossa on mun sisko Alisa. Tossa on mökki, kuten näet varmaan osaattekin lukea. Laittakaa kommentteja, jos haluatte ostaa. 1500 €.